Tästä on mennyt isokorvainen koira ja se on jolkotellut tuohon suuntaan. Tuonne se meni. Minulla on tarkka nenä. Mitä keksejä? Ja minäpä kuulin sen. Niin minäkin pidän kekseistä. Kun minä haluaisin olla yksin. Minä haluaisin kavereita. Minä peräsin. Iohoi. Tulta purjeisiin. Ota keksi. Jaksat sitten paremmin etsiä sitä pupuasi. Että voidaanko me nyt leikkiä yhdessä? Joo, voidaan. Ettei linnut tee pesää korviisi. Munivat sitten sinne munansa. Ja sitten sinä saat... Menikö se tuonne? Jos se menikin tuonne. Pistäpä ylös. Nuo korvat on kuin kaksi suurta vuorta. Joo. Olisipa meillä kanipaistia. Mutta meillä on vaan mehua keksiä. Wow! Aplodia! Merci, merci.